Niin, vedät alaspäin. Just noin. Ihan rauhassa. Hyvä. Hyvä. Moi. Olisiko sulla hetki aikaa? Jatka vaan. No, mitä? Mä oon miettinyt sun ehdotusta. Ja oikeastaan se kuulostaa aika hyvältä. Mä en kyllä alun perinkään tajunnut, mikä siinä nyt voisi kuulostaa niin huonolta. Mä oon ollut sua kohtaan tosi viileä. Vaikka sä oot tehnyt kaikkes meidän suhteen eteen. Ei se mitään. Joten mä ehdottaisin, että mitäs me jatkettais illalla siitä, mihin meille jäätiin. Otas mä katon kalenterista. Sopii. Nähdään illalla. No niin, hienosti menee. Ihan rauhassa. Rauhassa. Hyvä. Moikka. Saaks häiritä? Sori, jatka vaan. Mulla olisi sulle yksi tärkeä juttu.